On aivan tavallista, että ihminen vanhetessaan haluaa tietää omasta menneisyydestään. Missä sitä on oltu ja mitä tehty. Siksipä minä lähdenkin nyt tutkimaan isäni ja äitini menneisyyttä matkaan heidän vanhempiensa maille. Haluan, että vaimoni, lapseni, veljeni ja muutti sukulaiset tietäisivät vähän enemmän tästä meidän lähimenneisyydestä. Tämä matka on tietysti hyvinkin henkilökohtainen, hyvin vähäisellä tieteellisellä koulutuksella ja laiskalla mielenlaadulla. Isä on savolaisia. Sukuhistoria ylettyy tuonne 30 kilometrin päähän 1500-luvulle saakka. Äitini on siirtokarjalaisia ja siellä on tietoja vaan 1800-luvulta ja matka on kuitenkin melkein 400 kilometriä jo siirrytty. Kummastakaan suvusta ei minulle eikä veljille kerrottu lapsuudessa juuri mitään. Serkkujakin minä tunnistin vasta aikuisiässä. Mutta ensin Turusen suku, josta siis on tietoa jo 1500-luvulta saakka. Ehkä. 500 vuoden aikana sukumme on muuttanut noin 30 kilometriä. Eli aika paikallaan pysyvää porukkaa, ainakin nuo miespuoliset. 1500-luvulle asti sukunimi oli Turuin. Siihen aikaan miesten nimet oli Paul, Johan Paulsson, Johan Johansson ja niin edelleen. Sukupolvelta toiseen aina siihen liitettiin isän nimi toiseksi. Naisten nimiä ei ole tavattu sitten 1500-luvun alkuun. Mutta 1500 puolessa välissä sukunimemme muuttuu jo suomalaiseksi, eli Turuseksi. Ja siinä vaiheessa alkoi myös löytyä naisten etunimiä, varsinkin vaimonaisten etunimiä. Niitä oli Särstin, Market, Jenni ja niin edelleen. Lähinnä ruotsinkielisiä etunimiä. Matkaan sukutarinaa pyörällä. Ensin paikkaan, jota 1500-luvulla kutsuttiin nimellä Tarissamais, joka nykyään tunnetaan nimellä Länsi-Saamainen ja se on noin 30 kilometrin päässä Kuopiosta etelään. Voi olla, että turusten alkuperä on elänyt siellä jo ennen 1500-lukua elantona maanviljelys, kalastus ja metsästys, kuten suurimmalla osalla silloisen Ruotsin itäosan kansalaisista. Joidenkin tietojen tai huhujen mukaan turuset ovat tulleet tänne läheltä Rantasalmen pitäjää Vesikansan Haukiveden pohjoisrannalta. Saamaisjärven rannalla oli silloin noin 10 asumusta. Paloviinan valmistus levisi Suomeen Ruotsista. Jo tuolloin 1500-luvulla tavattiin Suomen linnoissa viinapannuja. Viinasta tuli nopeasti oluen ja sahdin kilpailija. Elämän veden ja ihmelääkkeen massaleviäminen tapahtui kaikkiin kansankerroksiin kartanoiden ja pappiloiden välittämänä. Siitä asti on tuo jalojuoma maistunut sukumme miehille ja joskus jopa myös naisille. Tätä elämän eliksiiriä olen myös itsekin tiputtanut. Vieläkään täällä asuu Turujen sukulaisia. 1500-luvun alussa virallinen valtakunnan raja kulki nykyisin Leppävirran halki 30 kilometrin päässä tästä paikasta.
Kuninkaamme Kustaa Vaasa kehotti savolaisia asuttamaan rajan itäpuolta, ikään kuin syötyksi itänaapurille. Tämä tietysti ärsytti Moskovaa ja katkeroitti karjalaisia, joiden kaskimaita savolaiset valtasivat. Savolaiset ja karjalaiset tekivät vuoron perään hävitysretkiä toistensa alueelle. Liekköhän tännekin. Historiankirjoista löytyy, että ainakin vuonna 1579 karjalaiset ja venäläiset tekivät rajan yli tuhoisia hyökkäyksiä, jossa myös samaisten taloja poltettiin. Olisiko Turuin suku kyllästynyt sotimiseen ja talojen tuhoamiseen? Siinä olisi syy muuttaa 10 kilometrin päähän Puutosmäkeen. Joten sinne. Ensimmäiset turuset täällä Puutosmäessä, ollaan nyt korkeammalla paikalla, oli Paavo Matin poika Turunen, seuraava oli Juho Paavon poika Turunen ja sitten Juho Juhon poika Turunen. Eli nämä oli 3 ensimmäistä sukupolvea. 8 sukupolvea myöhemmin syntyi Paul. Sanotaan nyt tässä, että Pauli. 19-vuotiaana hän muutti tuonne Juonionlahteen, joka on 2 kilometriä Länsi-Saamaisen tietä sinne eteenpäin. Siihen aikaan maanviljelijät, kalastajat, metsästäjät elivät paljon yhdessä ja tekivät talkootöitä muun muassa syksyllä pellolla tai sitten kalastuksessa, nuotanvedossa, verkonvedossa tai sitten vaan ihan metästämällä. Tällä tavalla ihmiset tutustuvat toisiinsa pitkiinkin matkojen päästä. Siihen aikaan myös tämmöiset riiureissutkin alkoi olla jo aika tyypillisiä. Pauli löysi elämänkumppaninsa tuolta Petkelkannasta, Anna-Helena nimisen tytön, ja muutti sitten Puustisen tilalle vävyksi Petkelkantaan. Nyt minä olen tullut Petkelkantaan ja Petkelkannan rantaan. Näissä maisemissa Paul ja Anna-Helena viettivät aikaa. Paul oli renkinä siinä Anna-Helenan talossa. Nyt sitä vanhaa paikkaa ei löydy. Sitten tulee vastapäät Luhastensalo, jonnekka Paul muutti vaimonsa Anna-Helenan kanssa. Tänne Luhastensaloon Paul, eli Pauli, muutti Petkelkannasta vaimonsa Anna-Helenan ja 5 lapsensa kanssa. Lie kyllästynyt olemaan pelkkänä vävypoikana. Heidän tarinansa jatkuu samanlaisena kuin 500 vuotta taaksepäin. Miehet kalastivat, metsästivät ja viljelivät. Naiset hoitivat karjaa, lapsia ja taloutta. Heidän ainut poikansa sai nimekseen August. Hän meni naimisiin Stiina Lovisa Utriaisen kanssa. Heille taas syntyi August Vilho Turunen. Hän meni naimisiin Johanna Fredrikka Tuhkasen kanssa kesäkuussa 1900. Heistä tuli sitten minun ukkini ja mummoni. Melkein heti häiden jälkeen pariskunta muutti kaupunkiin, vankilan kupeeseen. Ukista tuli hevosmies. Kuopiossa oli vossikoiden luku suurimmillaan vuonna 1913,
jolloin kaupungissa toimi 107 vossikkaa. Ja tämän lisäksi vielä kaikki paskakuskit. Raskaan työnsä ohella ukkini oli aktiivinen myös AY-politiikassa. Mummoni oli kotirouva. Hän kasvatti 9 lasta ja 30 heidän jälkeläistään. Isäni Erkki Ensio oli Augustin ja Johannan nuorin.